ruokot vielä läpi ja sit lähdetään ottaa kuppi. Siis ruvetaan hyppäämme. Viva aika. Joo. Se on siinä. No mikä vittu? Mennäänkö se kokonaan? Tää? Mitä? Lampata. Niin, vie suoraan sen kompin. Tuolla se hässäkään sinne. Et soita. Miksi? Ei kun mennään niin. Kokonaan pohjineen tai sitten niin, mutta... Että vetään kitarat jälkeenpäin. Niin. Ei niitä ruveta enää vetämään. Sitten käydään saunoa.